paikkaa. Rasismille aikaa, koitakaa meihin joskus luottaa. Meihin joskus luottaa, ei oo rasismille paikkaa. Rasismille aikaa, koitakaa meihin joskus luottaa. Meihin joskus luottaa, Aafropoika tuli sieltä Kongosta, tuli jakaa viisautta edesauta mukaansa. Uusimisiin rikastamas kulttuuri, joka päivä väityksesta nostaa uusi korkeuksia. Joka päivä meitä vihataan, Lemätä ennen kuin meistä vataan. Milloin saadaan tää rasismi täältä lupumaan? Olen tän, yhdessä asutaan, rakennetaan parempaa huomista. Haluan laulaa, koska mulla on sanottava, tekisi mieli huutaa kovempaa. Hiljaisena tuntuu, ettei kukaan mua kuuntele. Nauretaan vaan kuulla, et vientejä naisia. Ulkomaalaiset vietäjän duunit. Haluatte rakentaa meille ison muurin, luoda esteitä päästäkseen duuniin. Mieti vaan mitä aiot sanoo, mieti vaan mitä aiot tehdä. Älä jätä jälkeä mun sydämeen. Mieti vaan mitä aiot sanoo, mieti vaan mitä aiot tehdä. Älä jätä jälkeä mun sydämeen. Ei oo rasismille paikkaa, rasismille aikaa. Koittakaa meihin joskus luottaa, meihin joskus luottaa. Ei oo rasismille paikkaa, rasismille aikaa. Koittakaa meihin joskus luottaa, meihin joskus luottaa. Ei vihata mua aidosti rakastaa, niin kuin luonto alla mekin sopusoinnussa. Ymmärretään tosi, hyväksytään uutta. Miksi annat rasismille tilaa huuta? Vaikka eri väri, erinäköinen, tunteet mulla on ja on ihminen. Välittäminen ei tee ketään meistä heikkoa, vihamielisiä. Kuka meistä ei ei me haluta, koska nämä luulot meitä voitais satuttaa. Katseet epäluulot tuntee, vaikka katsota. Meillä on voimaa tehdä muutosta, joten anna käsi Suomen vuoksi ollaan yhteen. Ole kansani ja luo rauha pysyvää. Ennen kuin tuomitset, koita etes ymmärtää. Suomalaisia luoda ja suomalaiseksi synnytään. Tulevaisuudessa hetki tulee koittaa. Kulttuurit yhdistyy ja voittaa. Mieti vaan mitä aiot sanoo, mieti vaan mitä aiot tehdä. Älä jätä jälkeä mun sydämeen. Mieti vaan mitä aiot sanoo, mieti vaan mitä aiot tehdä. Älä jätä jälkeä mun sydämeen. Miksi teet mielellään pahaa? Miksi teet mielellään pahaa? Ei oo rasismille paikkaa, rasismille aikaa. Koittakaa meihin joskus luottaa, meihin joskus luottaa. Ei oo rasismille paikkaa, rasismille aikaa. Koittakaa meihin joskus luottaa, meihin joskus luottaa. Ei oo rasismille paikkaa, rasismille aikaa. Koittakaa meihin joskus luottaa, meihin joskus luottaa. Ei oo rasismille paikkaa, rasismille aikaa. Koittakaa meihin joskus luottaa, meihin joskus luottaa. Hei ja tervetuloa Oulu Loves Me-tapahtumaan. Minä olen Jonna Manninen. Ja moikka vaan munkin puolesta. Mun nimi on Hanankova ja siis me molemmat Jonnan kanssa tullaan Oulun nuorisovaltuustosta Onesta. Ja meillä on suuri kunnia ja ilo toimia tänään tässä hetkessä juontamassa tätä tapahtumaa. Oulu Loves Me-tapahtuma on rasismin vastaisen viikon päätapahtuma Oulussa. Ja tänä vuonna meillä teemana on, että jokaisella on oikeus tulla kohdatuksi yksilönä. Oulu Loves Me-tapahtuma on järjestetty vuodesta 2012 lähtien. Alusta asti rasismin vastaista viikkoa on toteutettu yhteistyössä eri toimijoiden kanssa. Vuosittain viikon tapahtumat kootaan yhteen ja niitä markkinoidaan yhdessä. Ilman toimivaa yhteistyötä tällaisten viikkojen järjestäminen ei olisi mahdollista. Haluamme kiittää niin tapahtuman esiintyjiä kuin viikon ohjelman toteuttajia aktiivisesta osallistumisesta näin tärkeän asian edistämisessä. Tapahtumaamme avaa maahanmuuttajaneuvoston varapuheenjohtaja Ervin Fischer puheenvuorollaan ja sen jälkeen näemme lyhyen videon romanien kohtaamasta rasismista työelämässä. Ole hyvä, Ervin. Tervetuloa Oulu Loves Me -tapahtumaan.
Minulla on kunnia ja iloa pitää Oulun LAFSMI-tapahtuman avauspuheenvuoro Oulun maanmuuttajaneuvoston puolesta. Puheenjohtajalta Jamal Avat lähettää kaikille lämpimät terveiset, mutta hän on valitettavasti estetty tulemaan paikalle. Olen maanmuuttajaneuvoston varanpuheenjohtaja Erwin Fischer, tulleista tullut, oululainen, kiviniemeläinen Kellosta, saksmanni, hessenilainen, berliinilainen, vanhuus, eläkeläinen, riskiryhmäläinen, meloja, jalkapalloilija, maalivahti. Ja melkein unohtui, olen ihminen, tai Oulussa oikeaoppisesti ihminen, joka antoi itselleen nimen Homo sapiens, viisas ihminen. Kuulun siis erilaisiin ryhmiin, kupliin, jonka perusteella joku toinen viisas ihminen voisi minua luokitella ja arvostella suurilta osin ilman, että hänellä olisi harmaita aavistuksia siitä kyseisestä ryhmästä. Näin teemme, me, sinä, minä. Valitettavasti hyvin monessa tapauksessa emme ollenkaan niin viisaita, että olisimme ilman ennakkoluuloja. Me toimimme jopa hyvin pitkällä niiden avulla. Tärkeää on, että olemme itse tietoisia tästä mekanismista. Vain silloin voimme välttyä ansasta ja tulla hivenen viisaammaksi, avata ovea maailmoille, jotka ennakkoluulot ovat meiltä sulkeneet. Me voimme vain voittaa, jos näemme toisen ihmisen ihmisenä. Pyrimme olemaan hänelle ihminen, jopa läheinen, tasavertainen pieni maailmankulkija. Meitä voi hämmästyttää ja kummastuttaa moni asia, mutta me pystymme tutustumaan niihin ja oppimaan niistä. Yhteisvoimin voimme saavuttaa jotain suurenmoista, yhteistä hyvää. Alakko nä mua, kysyi oululainen ihminen toiselta, jos haluaa tutustua hänen, ehkä ystävystyä. Aloittaa yhteisen seikkailumatkan hänen kanssaan. Alakko nä mua on rohkea avaus, ilmaisu halusta oppia uutta, jopa kyseenalaista omat vanhat arvot toisen vieraan ihmisen avulla. Rasismi edustaa päinvastaista lähestymistapaa. Ja siinä pysytään omien ennakkoluulojen vankina. Ennakkoluulojen varjoilla riistetään toisilta tasavertaisen ihmisarvon, luokitellaan heidät alempiarvoisiksi olennoiksi, joilla ei kuulu samat oikeudet ja joita voi solvata, jopa tappaa. Saksassa syntyneenä tiedän varsin hyvin, minne kyseinen ajattelutapa vie. Haluan lähestyä aihetta kuitenkin positiiviselta puolelta, korostaa toiminnan ihmisyyden ja inhimillisyyden puolesta. Siihen kuuluu myös, että vastustamme, jos näemme, että toista ihmistä eristetään, haukuttaan ja sorettaan. Teemme tekijällä selväksi, että noin ei saa toimia. Suojamme ja lohdutamme uhria. Antirasismi on juuri tätä. Rasismi taas on ideologiaa ihmisyyttä vastaan. Rasistit ovat yleensä kovaäänisiä. Rasistiset poliittiset liikkeet ovat aina olleet. Tämä kuuluu heidän toimintamalleihin.
Siksi meiltä joskus jää huomaamatta, että meidän kansanihmiset suurella enemmistöllä vastustavat heidän toimintaansa. Tukevat tasa-arvoista ja tasavertaista yhteiskuntaa. Haluan kääntää huomiosi tekstiin, joka ei luultavasti kuulu vakiolukemistosi. Suomen perustuslaki. Kannata tutustua lukuun 2, jossa perusoikeudet määritellään. Huomaamme, että lähes kaikki perusoikeudet ovat taattuja kaikille ihmisille. Lausethan alkavat jokaisella tai ketään ei saa. Vain paragraafi 9 liikkumisvapaus ja paragraafi 14 vaali- ja osallistumisoikeudet ovat pikkusen rajoitetumpia. Laki hyväksyttiin valtavalla enemmistöllä, lähes yksimielisesti luvuin 175 jaa-ääntä ja 2 ei-ääntä. Tämä on siis Suomen kansan tahto. Rasistit toimivat tätä tahtoa vastaan. Kiitoksia. Olen Satu Mäntyniemi Kauhajoelta, 31-vuotias ja olen valmistunut marraskuussa parturikampaajaksi. Olen Teresa Koivisto Kurikasta, 33-vuotias ja valmistuin myös parturikampaajaksi marraskuussa. Me työllistyttiin hyvin pian sen jälkeen, kun me valmistuttiin ja kaikki lähti tosi hienosti käyntiin. Mutta kuitenkin toisen esimiehen käytös rupesi olemaan semmoista syrjivää meitä kohtaan. Ja kaikkien loppusumma oli se, että meidät irtisanottiin sen takia, kun me ei sovittu heidän liikkeensä imagoon. Ja siinä tuli selkeästi tämä meidän etninen tausta syyksi. Ja tämän jälkeen me tietenkin haluttiin viedä asiaa eteenpäin, kerta me tunnettiin se, että meitä on kohdeltu väärin. Jonka jälkeen me soiteltiin aika monia puheluita ennen kuin me saatiin tavallaan se oikea taho niin sanotusti kiinni. Ja sitten lähti tämmöinen työsuojeluviranomainen selvittämään meidän asiaa ja kuuli meitä ja työnantajaa ja sillä perusteella totesi, että asiassa on syrjintä. Ja sen jälkeen me vietiin asiaa yhdenvertaisuusvaltuutetulle ja nyt he on laittanut aville pyyntöä, että avi valmistelee nyt tutkintapyyntöä poliiseille. Vain harva vie näitä tapauksia eteenpäin. Mikä tässä asiassa on kaikista vaarallisinta on se, että he ovat jo tottuneet niin paljon tähän syrjintään, että he eivät viitsi enää edes välittää. Olen nähnyt työni kautta sen valtavan hinnan, jota syrjäytymisestä inhimillisesti maksetaan. Tiedätkö, että romaninuori voi joutua miettimään ammattivalintaa miettiessään siihen, että kohtaako hän tässä tietyssä ammatissa syrjintää vai ei. On tärkeää, että myös yhteiskunta huomioi ja luo tasaveroiset mahdollisuudet tähän yhteiskunnalliseen vaikuttamiseen ja osallisuuden edellytykseen. Siihen, että nähdäänkö romani myös yhteiskuntaa vahvistavana osana. Vahvistavana osana juuri sitä yhteisöä, jossa hän milloinkin elää. Kiitos Ervinille avauspuheenvuorosta. Joo, ja tosiaankin henkilöstön monimuotoisuudella tai diversiteetillä tarkoitetaan työntekijöiden keskinäistä erilaisuutta, muun muassa iän, sukupuolen, etnisen taustan, seksuaalisen suuntautumisen, perhetilanteen, vammaisuuden, kielen, uskonnon, vakaumuksen ja koulutustaustan osalta. ELY-keskuksen tehtävänä on edistää etnistä yhdenvertaisuutta ja etnisten suhteiden neuvottelukunta on valtioneuvoston asettama asiantuntijaelin. Etnisten suhteiden neuvottelukuntia on yhteensä 7 ja ELY-keskukset koordinoivat näiden alueellisten neuvottelukuntien toimintaa. Joo, ja tosiaankin meillä olisi tänään täällä paikalla Pohjois-Suomen Etnosta varapuheenjohtaja Dian Seppä ja koordinaattori Erja Leppälä. Tervetuloa teille molemmille.
Tosi ihanaa, että me ollaan saatu tehdä tänne paikan päälle. No niin, eli haluaisitteko te kertoa vähän meille, että ketä te oikein ootte ja mitä tahoa te oikein edustatte? Minä olen Diana Seppä, Pohjois-Suomen Etnon varapuheenjohtaja. Ja minä olen Erja Leppälä ja samassa Etnossa koordinaattorina. Okei, mukava tutustua. No haluatteko nyt seuraavaksi lähteä kertoa, että mikä tämä Etno oikein on ja mitä tämä Etno oikein tekee? Etno. Etno tulee sanoista etnisten suhteiden neuvottelukunta. Etnoon kuuluu jäseniä järjestöissä ja viranomaistahoista. Puolet meidän jäsenistä on maahanmuuttajataustaisia. Meillä on monenlaista toimintaa, joilla edistämme hyviä väestösuhteita ja yhdenvertaisuutta. Järjestämme esimerkiksi etnokahviloita eri paikkakunnilla Pohjois-Suomessa, joihin kuka tahansa on tervetullut. Kahvilassa on yleensä jotain tarjolla ja mukava ohjelma, joko musiikkia, esityksiä tai ihan vaan vapaata keskustelua tai tutustelua muiden kanssa. Odotamme kovasti, että syksyllä taas pääsemme pitämään etnokahviloita eri paikkakunnilla. Niin ja tälle vuodelle me ollaan otettu myöskin tavoitteeksi järjestää nuorille jotain toimintaa. Meillä on ajatus, että otettaisiin nuoret mukaan suunnittelemaan ja toteuttamaan jonkunlaista yhteistä toimintaa etnolaisten kanssa. Ja jos joku on kiinnostunut tulemaan mukaan suunnittelemaan tätä, niin voi ottaa ELY-keskukseen yhteyttä. Okei, wow, mä en tiennyt sitä. Kuulostaa tosi hyvältä, että toivottavasti tulee paljon nuoria sitten teidän mukaan tähän. Ja sitten mulla olisi Diana sulle yksi kysymys. No, kuten sä tiedät, että tällä hetkellä me vietetään rasismin vastaista viikkoa. Ja mitä tämä rasismi oikein tarkoittaa sulle ja mitä tämä rasismi on sun mielestä? Rasismi on sitä, että ei hyväksy toisia ihmisiä sellaisena kuin he ovat. Se voi olla muodoltaan monenlaista, kuten ihovärin, sukupuolen tai ikään liittyvä epätasa-arvoista kohtelua tai ikäviä vihapuheita. Rasismia täytyy ennaltaehkäistä, siihen on puututtava ja rasismia ei saa hyväksyä. No niin, kiitos tästä tosi hyvästä vastauksesta, Diana. Ja totta, rasismi on oikeasti semmoinen vakava juttu ja rasismiin pitää oikeasti puuttua. Että me kaikki ihmiset ollaan tässä arvossa ja siitä huolimatta, mistä me tullaan, mitä ihonväriä me ollaan ja uskonnot ja tällaiset. Okei, ja myös koulut ja oppilaitokset, kuten tiedätte, voivat tällä hetkellä seurata tätä tapahtumaa. Niin miten niissä voitaisiin tehdä tämän rasismin eteen ja voiko Etno olla jotenkin tässä mukana? Että jos Etno voi olla siinä mukana, niin millä tavalla? Joo, totta kai näille asioille voidaan tehdä myöskin siellä koulussa jotain, että ensinnäkin täytyy kiinnittää asioihin huomiota ja ottaa asiat puheeksi ihan rohkeasti. Ja meitä etnolaisia voi pyytää sinne koululle vaikka vierailulle. Me voidaan yhdessä miettiä, että mitä niille asioille voitaisiin tehdä ja mitenkä voitaisiin semmoista yhdenvertaisuutta edistää tässä meidän Suomen maassa. Me etnolaiset toivotaan, että jokaisella koululaisella on mukava olla koulussa, että koulu on kiva paikka, koska jokaisella on oikeus tulla kohdatuksi yksilönä. No niin, aivan. Ja tähän väliin mä haluaisin kiittää teitä tosi kovasti tästä ihanasta haastattelusta ja me voidaan tässä näin siirtyä ohjelmassa eteenpäin. Rasismi käsitteenä tarkoittaa oletetun ihmisryhmän arvottamista esimerkiksi etnisen alkuperän, ihonvärin, kansalaisuuden, kulttuurin, äidinkielen tai uskonnon perusteella alempiarvoiseksi kuin muut ihmisryhmät. Rasismi on siis ihmisryhmän tai sen jäsenen ihmisarvon alentamista. Rasismiin usein kuuluu se, että omaa ryhmää pidetään parempana kuin toiset ihmisryhmät. Rasismi aiheuttaa eriarvoistumista ja vahingoittaa sen kohteiden lisäksi myös koko ihmiskuntaa. Rasismia käytetään vallan välineenä.
Ja siis tosiaankin rasismia on oikeasti tosi vaikea lähteä vastustamaan, jos sitä ei oikeasti osata tunnistaa ja nimetä. Ja ongelmana on, ettei rasismia voi määritellä tyhjentävästi ja näkemyserot siitä, mitä rasismi on, tekevät keskustelusta yleensä vaikeaa. Rasismin tutkijoiden mukaan julkisessa keskustelussa tulisi keskittyä siihen, onko jokin toiminta tai keskustelu epäkunnioittavaa ja ihmisarvoa loukkaavaa ja mikä vaikutus sillä on sitten yksilöihin. Ja seuraavaksi me saataisiin kuulla Semping Ballin kirjoittaman runon I Know How It Feels, tiedän miltä tuntuu, joka pohjautuu runon kirjoittajan ja esittäjän eli Segen omakohtaisiin kokemuksiin. Segen jälkeen soittaa Sene Oulu-bändi, jossa esiintyy Pako Jai perkussioissa, Tuomas Tervonen myös perkussioissa, Tuomas Väre bassossa ja Inari Alanko korassa. Mutta ensin, ole hyvä Sege. I seen racism and seen colorism. I know how it feels when you walk in the room and everyone looks at you a certain type of way. I know how it feels when they keep whispering things about you. I know how it feels to have to hide your religion to get the same rights to live the normal life like they do. I know how it feels not to fit in the group. I know how it feels to feel fear every time you step out of your home. I know how it feels to be beaten for no reason. I know how it feels when they fear you just because you look different. I know how it feels to be treated differently because the things that doesn't really matter. I know how it feels when all days feel the same, food doesn't taste, and you keep sinking in your bed with that hollowness in your chest. I know I'm not the only one who felt these feelings. I see beauty in people you won't see in beauty magazines, and ugliness in people you can see in beauty magazines. I have been helped by a person of group that was taught to hate me. I helped person of group I was taught to hate. I grew up with friends from many different nationalities and ethnicities. Some of them I was supposed to hate for no reason. I have friends that changed my views for better. I have changed a couple of views for better. My goal is to grow and learn more daily. I'm no different than anyone else. I know that I'm no higher, no lower than anyone else, and neither are you. I don't care about your skin color, your complexion, your religion, or your sex, or your sexuality. If you're cool, I'm cool with you. I've seen enough of racism and discrimination to support it in any way. We are all equal as human beings. Olen nähnyt rasismia ja syrjintää. Tiedän miltä tuntuu, kun kävelet huoneeseen ja kaikki katsovat sinua tietyllä tavalla. Tiedän miltä tuntuu, kun jotkut kuiskivat sinusta. Tiedän miltä tuntuu, kun sinun pitää piilottaa uskontosi saadaksesi samat oikeudet ja eläksesi normaali elämän, niin kuin kaikki muutkin. Tiedän miltä tuntuu, kun et sovi joukkoon. Tiedän miltä tuntuu pelätä joka kerta, kun astut kotiovesta ulos. Tiedän miltä tuntuu, kun sinut hakataan ilman syytä. Tiedän miltä tuntuu, kun jotkut pelkäävät sinua, koska näytät erilaiselta. Tiedän miltä tuntuu, kun sinua kohdellaan erillä tavalla asioiden takia, joilla ei ole mitään väliä. Tiedän myös miltä tuntuu, kun kaikki päivät tuntuvat samoilta, ruoka ei maistu miltään ja päivästä toiseen uppoat vain syvemmälle sänkysi, ammottava tyhjyyden olo rinnassasi. Tiedän, etten ole ainoa, joka on kokenut näitä tuntemuksia. Olen nähnyt kauneita ihmisissä, joita et näe kauneuslehdissä, ja rumuutta ihmisissä, keitä voit nähdä kauneuslehdissä. Minua on auttanut henkilö ihmisryhmästä, jota oli opetettu vihaamaan minua. Ja olen auttanut henkilöä ihmisryhmästä, jota minua oli opetettu vihaamaan. Olen kasvanut monista eri maista ja etnisistä taustoista tulevien kavereiden kanssa. Osa heistä minun kuului vihata ilman syytä. Minulla on kavereita, jotka ovat muuttaneet ajatusmaailmaani parempaan. Myös minä olen muuttanut heistä muutama ajatusmaailman parempaan. Minun tavoitteeni on joka päivä kasvaa ja oppia jotain uutta. En ole erilaisempi kuin kukaan muukaan. Tiedän, etten ole ylempi enkä alempi kuin kukaan muukaan, ja niin et ole sinäkään. Minua ei kiinnosta sinun ihon värisi, sinun uskontosi, sinun sukupuolesi taikka sinun seksuaalisuutesi. Jos olet hyvä ihminen ja mukava minulle, niin olen myöskin mukava sinulle. Olen nähnyt liikaa rasismia ja syrjintää, enkä halua ottaa mitään osaa tai arpaa sen edistämiseen. Me olemme kaikki tasa-arvoisia ihmisinä. Me ollaan Sene Oulu,
Tuomas Väret tuolla soittaa bassoa, Tuomas Tervonen perkoissa, Pakon jäi Senegalista perkoissa ja mä oon Inari Alanko, soitan koraa, länsi-afrikkalaista harppua, tässä on 21 kieltä. Kohta kuulette. Eli meidän ensimmäinen biisi on nimeltään Lape, tai sitten wolofinkielinen nimi on Jammu. Joo, ja rauha. Eli meillä on monilla biiseillä on monia nimiä suomeksi, ranskaksi ja wolofiksi. Eli Pakon äidinkieli on wolof. Ja tämä on tosiaan laulu rauhasta. Mistä rauhan löydän? Ei tarvi etsiä. Se sulla on sisällä ja ympärillä. Kaikessa, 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 kaikessa. Kiitos. Eli sitten meidän toinen biisi tai sellainen medley on nimeltään Tuulen nostatus ja Delwah Nijai medley. Ja tässä tosiaan ensimmäinen on, perustuu karjalaisen loitsuun. Ollaan tehty tällainen länsi-afrikkalainen fuusio-versio siitä ja sitten toinen on tosiaan Delwah Nijai, wolofiksi lauletaan siellä. Tuulen nukko, tuulen akka, tuulen nukko, tuulen
tuuli tuulemaan. Nouse tuuli tuulemaan. Ilmarinta retkimään. Ilmarinta retkimään. Kiskot tietä tervaskannot. Kiskot tietä tervaskannot. Rannoilta rämäkät mannyt. Rannoilta rämäkät mannyt.
YK. Ja sai YKK. Aha, YKK ne. Aha. Uudestaan. Kiitos. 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 Kiitos Sekelle tosi koskettavasta runosta ja kiitos kans bändille, se kuulosti ihan mahtavalta. Rasismin vastaisuus ja yhdenvertaisuus on meidän kaikkien asia. Meidän kaikkien tulisi kiinnittää huomiota siihen, miten me toisista puhumme ja millaisia ennakkoasenteita meillä on. Yritetään muistaa, että meillä kaikilla on oikeus tulla kohdatuiksi yksilöinä, riippumatta siitä, millaisia olemme tai mistä tulemme. Mä ajattelin kertoa teille tarinan mukista. Mutta ennen sitä kerron pienen pätkän omasta elämästä ja elämän tarinasta. Meillä on nimittäin uusi perhe. Noin 10 vuotta sitten tämä uusi perhe sai alkunsa. Ja uusi perhe on semmoinen jännä paikka, jossa on esimerkiksi älyttömän paljon erilaisia isovanhempia. No, tämä tarina menee tuonne Tervolaan noin 10 vuoden taakse. Mun poika oli silloin noin 5-vuotias. Ja oli semmoinen tilanne, että me oltiin ensimmäistä kertaa uudessa mummolassa käymässä. Se on semmoinen mummola, missä on ihan valtava määrä lapsia. Ja siellä on jopa semmoinen meininki, että kun tulee sitten ruoka-aika, niin siellä on semmoinen ihan vanhanmallinen ruokakello, mitä kilistetään ja sitten kaikki lapset ryntää ruokapöytään. No tällä yhdellä kerralla, tällä ensimmäisellä kerralla oli sitten noin ehkä 15 lasta ja taas se ruokakello pirisi. Ja ne muut lapset, jotka oli ollut siellä monta kertaa, meni totutusti siihen ruokapöytään ja meni katsomaan sitten sinne alakaappiin ja jokainen nosti sieltä alakaapista omalla nimellä varustetun mukin. Ja mun poika, Ville, 5V, katteli vähän niitä muita tyyppejä ja katsoi, että hänellä oli lautanen ja haarukka ja veitsi, mutta ei ollut sitä omaa mukia. Niinpä hän katsoi sitä mummoa ja ihan spontaanisti sanoi, niin kuin lapsen kuului, että hei, missä mun muki on? Ja siinä vaiheessa mä tajusin, että ei vitsi. Villehän on ensimmäistä kertaa täällä, että täällä on hirveän noloa, että entä jos sen mukia ei olekaan täällä. Ja mä rupesin just selittämään niin kuin asiaa ja se mummo katsoi mua vihaisesti ja panin käden mun suu eteen ja sanoi, että meppä Ville katsomaan tuonne alakaappiin. Niinpä se Ville meni sinne alakaappiin. Ja ajatelkaa, se oli ensimmäistä kertaa käymässä siellä mummolassa Tervolassa. Ja sieltä alakaapista löytyi sininen Ville automuki. Se oli aika pysäyttävä, aika hieno kokemus. Se oikeastaan oli kuva siitä, minkälainen mun mielestä on ihane yhteiskunta, minkälainen mun mielestä on ihane kaupunki. Minkälainen Oulu olisi parhaimmillaan. Se on semmoinen paikka, että sua on odotettu jo siellä, vaikka sä et edes tiedä, että sä oot tulossa sinne. Oulu on semmoinen paikka, kun sä menet päiväkotiin ensimmäisenä päivänä, niin sulla on omalla nimellä varustettu vaatenaulakko jo valmiina. Ja mä toivoisin, että sitten kun elämä on siinä ihan viime metreillä, viime vaiheessa, niin silläkin paikalla sinulla on oma nimi ja merkitys. Ootpa sä sitten tullut kaukaa tai läheltä, niin ajattelen näin, että mä haluan uskoa sellaiseen Ouluun, jossa jokaista kutsutaan nimeltä
ja jokaisella meillä on oma merkitys ja paikka, jolla me rakennetaan tätä meidän yhteiskuntaa. Mä tiedän, joku viisas on joskus sanonut näin, että ihminen tuntee olevansa sellainen, miten häntä kohdellaan. Sen takia meidän on erittäin tärkeää ajatella, että ihan sillä tavalla, miten me kohtelemme toista ihmistä, hän rakentaa sen, minkälainen hän itse asiassa kokee olevansa. Monissa maailman uskonnoissa on semmoinen sanonta, sitä kutsutaan kultaiseksi säännöksi, jos sanotaan näin, että kaiken, minkä tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää te heille. Kuulostaa vähän vaikealta ehkä, mutta ajatus on aika yksinkertainen. Se ei tarkoita sitä, että hoida sä omat asiat, niin mä hoidan omat asiani. Niin eikö me olla sitten ihan tyytyväisiä? Kun ei olla hirveästi tekemisissä minkään kanssa, niin ei se haittaa. Sitä sillä ei tarkoiteta, vaan sillä tarkoitetaan sitä, että minkälaista on se, kun asetumme toisen ihmisen asemaan. Nyt me vietetään rasismin vastaista viikkoa. Mä tiedän kantasuomalaisena, miten hankalaa asettua sellaisen ihmisen asemaan, joka tulee kaukaa tai läheltä toisesta maasta Suomeen ja Ouluun. Mutta mä yritän parhaani mukaan. Ja se, miten mä voin parhaani mukaan yrittää, on se, että mä pyrin antamaan sulle sen mukin. Saat siihen lämmintä juotavaa. Mä yritän löytää sulle paikan, missä sulla on turvallista olla. Mä haluan, että meidän yhteisö on sellainen, joka tarvitsee jokaista ja jolle jokainen kulttuuri on rikkaus, eikä ole minkään sorttinen uhka. Ei muuta kuin mahtavaa rasismin vastaista viikkoa ja pidetään toistemme puolta. Ja nyt haluaisin tosiaan kiittää meidän Oulun kaupungin viestintäjohtaja Mikko Salmea näistä mahtavista ja tsemppaavista sanoista. Ja myöskin on tullut aika kiittää teitä kaikkia katsojia siitä, että te olette olleet mukana tässä tapahtumassa ja seuraamassa myöskin tätä. Ja myös haluan kiittää kaikkia meidän mahtavia esiintyjiä. Kiitos tosi paljon myös minun puolestani. On ollut tosi kivaa, että te olette ollut mukana. Ja tähän loppuun me vielä nähdään solidaarisuusprojekti Dance Clubin Bollywood tanssiesityksen Faisa Abdulkadirin ja Unna-Leena Karppisen esittämänä ja viimeiseksi Kamal Singhin runon Olen oululainen. Tapahtuman nimen Oulu Loves Me ja runo Olen oululainen hengessä tehdään yhdestä Oulusta meille kaikille mukava paikka olla ja elää. Mutta ensin saamme tänne paikalle Faisan ja Unna-Leenan haastatteluun. Tervetuloa. Moikka Faisa ja Unna-Leena, tosi kiva kun te tulitte tänne. Eiköhän vaan aloiteta, eli miksi te tanssitte solidaarisuuden puolesta? Siksi, koska solidaarisuus aina antaa mahdollisuus meidän nuorten, maahanmuuttajanuorten ja suomalainen nuorten. Siksi me tuu yhdessä meidän nuorten maahanmuuttaja ja suomalainen ja me hakea solidaarisuusprojektien Dancing Club, koska Dancing Club oli erilainen kieli ja tanssi oli yhdessä naisten, vain naisten yli 18-vuotias. Ja me olemme tanssimaan yhdessä ja we became a one hand and together. And tanssille oli vähän lähellisyys suomalaisille. Ja suomalainen, jos on tanssi meidän kulttuuritanssi tai meidän laulajan tanssi. Ja me tanssimaan suomalainen laulaja ja suomalainen tanssikulttuuri. Ja sen jälkeen ehkä monet suomalainen, heille ei ole käveris, maahanmuutajalainen käveri. Ja sitten he ehkä ajattelevat, meidän maahanmuuttaja, meille ei ole lauluja tai tanssi tai juhlitaan. Mutta tanssiklabi anna heidän mahdollisuus opettaa meidän kulttuuritanssi ja meillä on opettaa suomalainen tanssi. Eli tämän projektin tarkoitus on lähentää suomalaisia naisia ja maahanmuuttajanaisia ja saada ystävystymään keskenään ja lähentymään keskenään. Kuulostaa tosi ihanalta. Joo, kiitos. Entä mitä tanssi merkitsee teille? Wow, on ihan hyvä kysymys. Meillä on tanssimerkit on dream, koska tanssi aina auttaa jokulle oli stressi tai depression.
And tanssi oli like, jos sä oli tanssi ja sitten sä oot nainen ja sä näin sun itselle sä tanssi, sä ajattelet, oh my god, mä olen ihan kaunis. Tää on merkiti. Onna. Joo, tanssi on kyllä tosi tärkeä harrastus meille kummallekin ja se tuo semmoista iloa elämään ja kivoja hetkiä kavereiden kanssa. Joo. Ja sitten näytetään ihan parempi hyvää ja kaunista tanssi yhdessä. Joo. Entä miten tanssi voi yhdistää ihmisiä? Kyllä on. No siis kun tanssitaan yhdessä ja opetellaan yhdessä joku koreografia ja sitten ei tarvitse tavallaan ollenkaan puhua kieltä välttämättä, että voi silti tanssia yhdessä ja tutustua ihmiseen ja silleen. Koska nyt meidän tanssinklubi, meillä on paljon suomalainen naisten. Ja jos me tanssimme meidän oma laulaja, he ei ymmärrä mitä nämä laulu on, mutta he voi iloinen tanssimaan. Ja joskus, jos mä kuuntelin suomalainen laulu, mutta mä en ymmärrä mutta mä olin tanssimaan, mutta tämä on yhteisyys, mitä se on tanssi. Oli erilainen kieli. Musiikissa ei tarvitse ymmärtää kieltä ollenkaan. Kyllä. Se on semmoinen kehon kieli. Kyllä. Like viimeinen hän tanssi somalian kulttuuritanto. Hän ei ymmärrä mitään, mutta hän on iloinen, hän tanssi. Koska hänen kaveri on somalialainen, siksi hän on tanssi. Ja inshallah ensi kerralla mä tanssi hänen oma kulttuurin tanssi. Joo. Kiitos tosi paljon tästä haastattelusta ja olkaa vaan hyvät. Joo. Kiitos paljon. Kiitos paljon.
छा गया कुछ भी हो जाने जा मजा आ गया अखियां मिलाए कभी अखियां चुराए क्या मैंने किया जादू अखियां मिलाए कभी अखियां चुराए क्या मैंने किया जादू कभी घबराए कभी गले लग जाए तेरा खुद पे नहीं काबू बिना पायल के ही बजे घुंघरू बिना पायल के ही बजे घुंघरू बिना पायल के ही बजे घुंघरू No moi, olen Kamal Singh ja ennen kuin mä lausun tää runon, pikku tarina sen tarina takana. Siis maahanmuuttajana muutin Suomen ja koetan olevani oululainen ja tosta tämä runon on syntynyt. Eli olen oululainen. En ole eteläsuomalainen enkä halua olla. Olen perus oululainen ja tää on mun identiteetti. Ei mihinkään meillä on kiirettä ja me kuunnellaan kaikkia. Kaikki ovat tervetulleet ja me puhutaan aina rentona. Intiassa on mun juuret, mutta mun sydän syyki Oulussa. Tykkään Oulun murtesta, jossa monet sanat leviää. En mä halua kahvi tai kafe. Mulla kelpaa vain kahvia. Emme asu pieniä taloissa, koska asumme Oulussa. Täällä ihmisellä on aika harrastaa liikuntaa, vaikka joskus ilma on liikaakin kylmä. Asun Oulussa, jossa voisi olla ennakkoluuloa alussa, mutta vähän aika kuluttua me ollaan niin kuin perhettä. Asun Oulussa, jossa on kärpät ja urheilu otetaan tosissaan. Asun Oulussa, jossa on revontulet talvella ja lunta juhannuksena. Asun Oulussa, jossa on mun sydän ja sielua. Ja tästä eteenpäin toivon kaikille loistavaa rasismin vastainen viikkoa ja sydän teille. Kiitos.